Melkein onnistui. En ikinä voitat surkia. Takuulla voitat, Rex. Olet parempi Buzz kuin minä. Mutta katso näitä nakkisormia. En osaa tulittaa ja hypätä yhtä aikaa. Missä se voi olla? Woody? Koita kestää, cowboy. Woody, oletko kunnossa? Joo, olen ok, Buzz. Okei, sinä toimit sijaisena kun olen poissa. Patterit pitää vaihtaa. Muutat arkussa olevien lelujen järjestystä. Ja huolehdit, että kaikki osallistuvat Mr. Spellin Mitä jos lapsi nielaisee sinut seminaariin. Okei. Hyvä, okei. Woody, et ole löytänyt hattuasi vielä, ethän. En! Ja Andy lähtee länkkärileirille ihan kohta, enkä löydä sitä mistään. Älä huoli, Woody. Parin tunnin kuluttua kyykitä Andyn kanssa nuotion ääressä ja kärjistätte herkullisia kakkaroita. Ne on makkaroita, Buzz. Just niin, tietysti. Onko näkynyt Woody-hattua? Valkevien! Kaivakaa sydämeltä! Ei vielä! Etsintä jatkuu! Naapurin nurmikkokäypi mukaan se ei ole pihalla, mutta etsintä jatkuu. Se ei ole Molin huoneessa. Etsimme kaikkialta. Löysin sen. Löysitkö hattuni? Hattusi? En. Rouva perunapään korvakorun. Oi oma mussukkani. Sinä löysit sen! Oi, kuinka ihanaa, että minulla on tällainen iso vahva pottu talossa. Joo, hienoa. Tosi hienoa. Jokavuotinen länkkärileiri jää väliin sen typerän hatun takia. Woody, katso saappaasi alle. Älä pelleile. Ei hattuni siellä ole. Katsoisit nyt. Näitkö? Ei hattua, vain sana Andy. Aha. Ja sen kirjoittanut poika ottaa sinut mukaan hatun kanssa tai ilman. Anna anteeksi, Bo. Minä vain olen odottanut tätä koko vuoden. Olen niin harvoin Andyn kanssa kaksista. Olet söötti, kun hempeilet. Ei Buzzin nähden. Nähköt vaan. Neiti Piip, lampaanne! Tässä alin leluladosta! Ei! Tarjous taitaa juuri kuorita! Katsotaan mitä sieltä löytyy! Pantteja peemolle! Rex, sammuta se! Joku voi kuulla! Mistä tää sammuu? Sika, harpaa joten! Herne aika sammuta se. Vihaa tuota kanaa. Kaverit! Okei, mulla on hyviä uutisia ja huonoja uutisia. Kerran jo! Hyvä uutinen on, että löysin hattusi, Woody. Hattuni! Hoslink! Kiitos. Mistä löysit sen? No, se on se huono uutinen. Se on Buster! Hulttaälytys! Kaikki miehet asemiin! Ja silloin liikkuu! Woody, piiloon! Pian! Okei, löysit minut, Buster. Hyvä on. Otitko aikaa, Rö? Taistella uusi ennätys. Okei, poika. Istu. Käpälät kattoon. Voitin! Hieno suoritus, poika. Tuleeko ikävä, kun olen poissa? Mitä? Tuleeko ikävä? Okei, hauskaa viikonloppua kaikille. Nähdään sunnuntaina. Huoneessani! Käpälät kattoon! Täytyy harjoitella tota vielä. Hei Woody, lähdetäänkö länkkärileirille? Andy kulta, 5 minuuttia lähtöön. 5 minuuttia.